Derivoidaan 7 potenssiin miinus x toiseen. Miten yleisesti pätee, että derivaatta a potenssiin x on se itsensä a potenssiin x kertaa luonnollinen logaritmi a:sta. Tällöin lähdetään derivoimaan. Eli 7 potenssiin miinus x toiseen kertaa luonnollinen logaritmi 7 kertaa, nyt pitää huomioida myös sisäfunktio, ja sisäfunktion derivaattahan on miinus 2x. Eli derivaataksi saadaan miinus 2x kertaa ln 7 kertaa 7 potenssiin miinus x toiseen.